Eli hei vaan kaikille meidänkin puolesta. Me puhutaan moniammatillisuudesta nuorille suunnatussa verkkotyössä ja erityisesti sosiaalityöntekijän ja terveydenhoitajan näkökulmasta. Ja mä oon itse Merja Saukko ja oon kehittävä sosiaalityöntekijä VESPA-hankkeesta, eli tästä hankkeesta, joka on myös tämän koulutuksen taustalla. Ja mä oon Tiina Markkula, tämän verkkoterkkärihankkeen projektikoordinaattori, eli tästä on oikein mukava jatkaa tätä tarinaa tämän äskeisen luennon jäljiltä. Vähän lyhyesti tästä, mistä tämä esitys koostuu. Eli puhutaan ensin ihan siitä yhteistyön taustasta ja myös niin kuin lähtökohdista tälle moniammatilliselle yhteistyölle. Sitten me käydään vähän ihan semmoisia konkreettisia esimerkkejä läpi siitä, että missä me tehdään sitä työtä verkossa. Ja sitten me otetaan vähän esille sitä lastensuojelullista huolta verkossa. Ja käydään myös läpi vähän niin kuin tulevaisuuden visiointia. Ja meidät saa tosiaan keskeyttää tämän esityksen aikana ja esittää kysymyksiä, jos tulee mieleen. Mielellään vastataan. Mä jatkan tästä, eli mistä yhteistyö syntyi. Siitä kuulittekin tuossa jo ennen kahvia tästä netaritoiminnasta, joka alkoi silloin vuonna 2005. Ja sieltä tosiaan nousi sitten se tarve, että kaikkiin nuorten kysymyksiin ei osattu vastata, että haluttiin tällaista sitten moniammatillista osaamista mukaan. Ja samaan aikaan sitten Terken puolella heräs ajatus, että haluttaisiin lähteä kehittämään tämmöistä uudenlaista verkossa tapahtuvaa työtä, missä kehitettäisiin tätä terveydenhoitajan osaamista ja mitä se olisi sitten moniammatillisesti ja aivan uudella tavalla, että ollaan oltu vähän tämmöisiä pioneereja tässä. Me aloitettiin 2009 vuoden alusta ja sitten sosiaalityö lähti mukaan suunnittelemaan sinne 2009 syksyllä. Heli tuli mukaan ja sitten 2010 alkoi tämä varsinainen sosiaalityön osuus VESPA-hankkeen muodossa. Et sieltä asti ollaan tehty yhdessä moniammatillisesti nuorisotyön kanssa tätä meidän verkkotyötä. Ja lähtökohtanahan tässä on ollut se, että ollaan moniammatillisesti läsnä, eli nuorille olisi vain se yksi paikka, mihin tulla juttelemaan, eikä tarvitse käydä monella luukulla, niin kuin tämä meidän systeemi on muuten rakennettu aika pitkälle. Eli voitaisiin tarjota se apu siellä verkossa, missä nuori itse on, ja hän on se, joka tulee sen asiansa kanssa, eikä me olla määritelty sitä, että mistä pitää keskustella. Ja tämä on mahdollistanut sitten sen työmuotojen ja näiden palveluprosessien tämmöisen moniammatillisen suunnittelun ja koordinoinnin, eli yhdessä ollaan lähdetty rakentamaan sitä palvelumallia, että mitä se voisi olla siinä meidän työssä. Ja koko ajan se vaatii sellaista jatkuvaa yhteistä keskustelua ja suunnittelua, että se ei ole mikään sen koskaan valmis oleva. Että tämä moniammatillisuus on sellainen prosessi, mikä elää ja kehittyy koko ajan eteenpäin, eikä sitä voida tuoda niin kuin valmiina mihinkään, että sitä voidaan lähteä sitten aina rakentamaan eteenpäin. Tämä on mahdollistanut verkostoitumisen, eli me ollaan paljon tehty yhteistyötä sekä eri virastojen välillä ja myöskin sitten eri toimijoiden välillä järjestöissä kolmannen sektorin alueella, että sieltä meillä on paljon hyviä yhteistyökumppaneita edelleenkin mukana. Ja tämä on myöskin sitten tätä meidän omaa ammatillista työnkuvaa, että se on sekä laajentanut, että se työnkuva on laajentunut. Että jos ajattelee sillä lailla, että se ei ole millään tavalla uhka tehdä toisten ammattilaisten kanssa yhteistyötä, vaan päinvastoin se oma osaaminen jollain tavalla vahvistuu siinä ja samalla siihen saa koko ajan uusia ulottuvuuksia ja uusia työmuotoja, kun näkee, että sen saman kohderyhmän, saman asian voikin vähän erilaisestakin näkökulmasta kohdata. Ja se samalla sitten laajentaa sitä kokonaisuutena sitä omaa ammatillisuutta. Ja samoin myöskin tämä ammatillinen työnkuva sekä kehittää että kehittyy. Että siinä on niin kuin kaksi puolta monella tavalla. Että itse ainakin koen tämän äärimmäisen tärkeänä tässä tämän tyyppisessä työssä, kun ollaan yhdessä verkossa. Että siinä todellakin tehdään yhdessä koko ajan. Tässä on sitten vähän esimerkkejä näistä meidän moniammatillisista verkkotyömuodoista, että ei lähdetä kaikkia eri vaihtoehtoja esittelemään. Jos kiinnostaa, niin löytyy tuolla Facebookissa meidän Verkkoterkkarit-sivu. Sieltä on linkit meidän kaikkiin eri toimintoihin ja samoin sitten VESPAlla löytyy Teidi Helpperi nimellä Facebook-sivu, mistä myöskin on sitten linkit. Ja nämä on nyt enemmänkin niitä, joissa me toimitaan yhdessä, mitä tässä nyt esitellään. Eli pulmakulma on nuorten neuvonta- ja tiedotuspalveluiden seutukunnallinen
nuorisotiedotuksen tämmöinen sivusto. Siellä on sekä kysy vastaa-palvelu, mihin voi jättää kysymyksiä, ja me lähdettiin tänne sivuille vuosi sitten kokeilemaan, että miten tämmöisessä palvelussa toimisi tämmöinen reaaliaikainen kahdenkeskinen anonyymi chat-keskustelu. Ja se on ollut nyt auki tiistaisin ja torstaisin 5-8 iltaisin, ja meitä on ollut siellä vastaajina terveydenhoitajia, sosiaalityöntekijä ja sitten nuorisotyöntekijöitä. Ja tämä on aina tämä keskustelu sit mahdollista siirtää toiselle työntekijälle, jos nuori haluaakin toisen tyyppisestä aiheesta keskustella kuin mitä siinä se osaaja on paikalla. Ja tässä tämä palveluohjaus on ollut meillä erittäin tärkeänä osana näitä keskusteluja, eli nuorille voidaan sitten löytää niitä paikkoja, mihin heidän kannattaa hakeutua. Et se on aina niin kuin siinä meidän työssä se yksi osa, että mietitään, mikä se reaalimaailman palvelu on, mistä hän saisi apua siihen ongelmaansa, jos se ei selviä sen keskustelun kuluessa. Et nämä meidän palveluthan ei ole rakennettu missään tapauksessa korvaaviksi, vaan nimenomaan täydentäviksi näihin reaalimaailman palveluihin. Tässä näkyy ihan, että minkä näköinen se on se keskustelu siinä sivustolla. Että nuori voi itsellensä valita, minkä nimimerkki haluaa, että hänen ei tarvitse kertoa, kuka hän on. Ja se tässä aikaisemmin, kun oli kysymyksiä tästä vaitiolovelvollisuudesta, niin koska nämä keskustelut on anonyymejä, niin silloinhan me voidaan toimia aika vapaasti näissä eri ympäristöissä. Me ei kerätä mitään asiakasrekistereitä eikä pidetä mitään potilastietoja mihinkään. Eli tämä poikkeaa sillä lailla tästä normaali kasvokkain tapahtuvasta työstä. Ja tällä on ollut sillä etu tällä sivustolla, että koska nuoret tuntee tämän etukäteen, niin ne on aika hyvin löytänyt sitten tämän palvelun. Et meillä on kuitenkin riittänyt siellä aika hyvin niitä keskustelijoita. Kyllä. Ja aiheet on ollut aika lailla laidasta laitaan hyvin samantyyppisiä kuin mitä tuli esimerkiksi tuossa nettisaappaassa. Et masennus, ahdistus, itsetuhoisuus, ne ihmissuhteet on aika koulukiusaaminen, ongelmat vanhempien kanssa, kavereiden kanssa, seksuaaliterveys, ehkäisy, ihan tämmöisiä hyvin laidasta laitaan näitä, että se paha olo oikeastaan näissä kaikissa ympäristöissä nousee yhdeksi semmoiseksi isoksi aihealueeksi. Että. Tässä on sitten toinen vaihtoehto, eli ollaan tämmöisessä IRC-gallerian kautta tapahtuvassa kahdenkeskisessä keskustelussa, jossa on voinut sit valita sieltä joko nuorisotyöntekijän, tällä hetkellä ei ole enää psykologia mukana, mutta sitten sosiaalityöntekijän tai terveydenhoitajan keskusteluun. Ja nämä on täysin anonyymejä myöskin nämä keskustelut. Et täällä ollaan nyt toimittu keskiviikkoisin 1-3 ja sitten perjantaisin 19.22. Et perjantai-illat on ollut nyt talven aikana hyvin vilkkaita, että keskusteluja on ollut paljon, että se on ollut semmoinen selvästi niin kuin tarve sille. Ja sitten ollaan saatu vähän tätä meidän ajatusta jo eteenpäin tämän meidän tässä äskeisessä palvelussa kokeileman chat-työkalun avulla, mistä tämän sai taaksepäin. No. Eli tällä hetkellä on käytössä S-infossa tämmöinen chat-palvelu, mihin voi tulla kysyyn erilaisia sosiaalityön asioita. Ja nyt ihan viimeisimpänä terveyskeskuksen sivuilta löytyy päihdechat, jossa päihdetyöntekijät on vastaamassa 2 päivänä viikossa reaaliaikaisesti kysymyksiin. Että nämä on nyt ihan semmoisia, päihdechat alkoi tässä vasta tänä keväänä, että se on niin kuin hyvin tämmöinen tuore. Mä katson, jos tästä saa tämän linkin auki. Ei se mene jo seuraavaan. Ei onnistu näköjään. Joo, mutta tässä seuraavassa nyt on esimerkki tämmöisestä niin kuin Demi-lehden keskustelupalstalla käytävästä keskustelusta. Ja tässä on kuvassa nyt niin kuin verkkoterkkareiden Demillä, eli sinne sivustolle voidaan perustaa tämän tyyppisiä Demilöitä. Siellä on myös Elämä on parasta huumetta ry:llä ja niin kuin aikaisemminkin oli puhetta, niin virtuaalinen lähipoliisiryhmä on siellä mukana. Mutta me ollaan tehty työtä keskiviikkoisin ja nuorisotyöntekijöiden kanssa ja me ollaan vähän vaihdeltu, että välillä on terveydenhoitaja ja välillä on sitten sosiaalityöntekijä siellä keskustelussa mukana. Ja no tälle Demille nyt on tyypillistä, että se on nuorten tyttöjen lehti, niin siellä meidänkin keskusteluissa on aika pääasiassa nuoria tyttöjä, 13-19-vuotiaita ehkä. Ja aiheet, mitä me ollaan keskusteltu, niin on jonkun verran Demi-lehden aiheiden perusteella, ehkä on jotain ihmissuhteisiin, yksinäisyyteen liittyviä
keskusteluita tai sitten jotain ihan ajankohtaisia aiheita, että mitä teet lomalla ja tämän tyyppisiä. Tällä viikolla aloitettiin muun muassa, kun oli tässä viimeisimmässä Demi-lehdessä, oli tästä vastikkeellisesta seksistä, mikä nyt on paljonkin ollut esillä viime aikoina, niin siitä keskustelu, ja siellä on nyt ollut jo aika hyviä kommentteja, että kannattaa käydä tutustumassa, sinne pääsee ilman mitään sisään kirjautumista lukemaan näitä keskusteluja. Et siinä on ihan mielenkiintoisia kommentteja nuorilta, että miten he suhtautuvat tähän vastikkeelliseen seksiin, että onko se nyt sitten niin iso juttu, että jos näyttää tissinsä, että saa askin tupakkaa, että kukkahattu tädit taas höyryää, että niin kuin siitä suunnilleen sieltä näkökulmasta lähtien, että se oli aika yllättäviäkin ne kommentit, mitä siellä on. Että, ja muutenkin niitä kannattaa käydä niitä keskusteluja lukemassa, että ne säilyy siellä aina 3 kuukautta. Että siellä on sekä nuorten keskenään aloittamia keskusteluja ihan kaikista aiheista maan ja taivaan välillä ja sitten meidän näitä jollain teemalla aloittamia, että ne näkyy aina 3 kuukautta siitä aloituspäivästä. Joo, sitten seuraavaksi vähän tästä niinku lastensuojelullisesta huolesta verkkotyössä. Eli tavallaan meillähän on niinku lähtökohta on se, että lastensuojelullinen huoli verkossa ei ole yhtään vähäpätöisempää kuin se on missään muuallakaan. Eli silloin kun me kohdataan nuoria verkossa ja jos he kertoo meille huolestuttavia asioita, niin me otetaan ne ihan yhtä tosissaan kuin jos me kohdattaisiin heidät kasvatusten. Ja myös niinku tavallaan tälle verkolle ominaista se, että nuoret tuo ne asiat siellä tosi suoraan esille. Ja verkossa viestintä on muutenkin erilaista, että siinä ei ole mitään eleitä eikä ilmeitä, mutta että ne nuoret sitten tulee tosi nopeasti ehkä sen asiansa kanssa siihen keskusteluun. Mutta ne nuoret on siis, se on tietty haaste, että nuoret on anonyymiä, me tiedetään ehkä profiili tai nimimerkki, mutta ei välttämättä sen enempää. Mutta sitten onkin tärkeää pyrkiä rakentamaan luottamusta sen nuoren kanssa ja avoimuutta. Että ehkä jos meillä on jostain nuoresta huoli, me pystytään rakentamaan luottamusta ja saadaan sitä kautta hänen henkilötiedot. Ja voidaan sitä kautta nopeuttaa sitä avun saantia. Mutta täytyy sanoa se, että jonkun verran on huolta herättäviä nuoria verkossa. Mutta ei nyt voi sanoa mitenkään, että se olisi jotenkin pääasiassa meidän keskusteluissa, että välillä nuoret haluaa vaan ihan jutella aikuisen kanssa ja kertoa kuulumisia ja ehkä hakea jotain sellaista vahvistusta jollekin asialle, minkä he ehkä niin kuin tietää etukäteen. Mutta että jonkun verran on ja meillä todellakin niin kuin on velvollisuus sitten ja oikeus tehdä lastensuojeluilmoitus, että jos tulee tämmöisiä niin kuin vakavampia tilanteita eteen ja niin kuin tavallaan tässä niin kuin työssä on just tavallaan nähty se, niin on noussut tarve sitten laatia sellainen ohjeistus, että miten toimitaan, jos me kohdataan nuori ja me ei tiedetä hänestä kuin nimimerkki tai profiili. Ja tämänhetkinen ohjeistus on sellainen, että me jos me ei siis tiedetä nuoren nimeä, niin me tehdään se Helsingin sosiaali- ja kriisipäivystykseen se ilmoitus. Ja sitten poliisi on se taho, joka voi alkaa selvittämään sitä henkilöllisyyttä tarkemmin, jos niin kuin tavallaan poliisi arvioi sen sitten niin kiireelliseksi tai vakavaksi sen asian. Mutta tämä niin kuin ohjeistus ei ole mikään semmoinen NS-virallinen, vaan se on meidän toimijoiden keskenään sopima. Ja me ehkä kaivattaisiin siihen semmoista niin kuin ihan ministeriä ja semmoinen niin kuin valtakunnallista ohjeistusta, että se olisi sitten kaikille toimijoille semmoinen yhteinen pelisääntö. Ja ehkä no mistä aiheesta mulla on tehty lastensuojeluilmoituksia, niitä on ehkä muutama vuodessa. Viime vuonna oli 6, joista 1 oli nimetön ja 5 sellaista, että nuori kertoi nimensä ja kotipaikkansa, että voitiin olla yhteydessä sinne suoraan sinne paikkakunnan sosiaalityöhön. Ja sehän helpottaa tietenkin, että se menee sitten sinne suoraan. Että itse tuhoisuus on ollut varmaan se 1 ja sitten ne toinen perhetilanne. Väkivalta siellä perheessä tai nuoreen oireilu just. Et suhteessa, kun kuitenkin kohdataan vuodessa useampia satoja nuoria, niin 6 kappaletta on sitten niin vakavia, että niistä on sitten tehty lastensuojeluilmoitus, että se kertoo jotain siitä ongelman laajuudesta. Mutta toki se on aina meillä mukana, eikä me siinä niinku kauheasti jäädä sitten miettimään, että pitäisikö vai eikö pitäisi. Ja yhdessä aina pohditaan sitä sitten eri toimijat, että miten edetään asiassa, kuka huolehtii, että se menee eteenpäin. Ja aina niin kuin mahdollisuuksien mukaan tietenkin kerrotaan sille nuorellekin, että meidän täytyy tästä tehdä ilmoitus, että nuori sen sitten tietää. Keskimäärinhän nuoret, kun ne tulee jonkun tämmöisen ongelman kanssa
keskustelemaan, niin he on kyllä valmiita sitten yleensä myöskin kertoon, ketä he on. Että he kokee sen ongelman niin suureksi, että he haluaa siihen oikeasti apua, että se ei välttämättä ole niin kuin sitten loppujen lopuksi. Joskus vaatii useamman kerran keskustelua, mutta yleensä sitten se kyllä menee eteenpäin niin, että saadaan tietää, kuka hän on ja voidaan kertoa, että mitä tullaan tekemään. Että ei sillä lailla niin kuin selän takana toimita silloin, kun tiedetään kuka hän on. Että ihan samalla tavalla kuin toimittaisiin reaalimaailmassa. Pyritään avoimuuteen. Ja virtuaalipoliisihan on meille ollut ihan kullanarvoinen yhteistyökumppani, että heidän kanssaan paljon sitten näistä konsultoidaan näistä tilanteista, että miten tässä kannattaa toimia, että se yhteistyö on toiminut äärettömän hyvin ja ollut tosi tärkeää. Joo, ja tässä on vähän niin kuin tämmöisiä kokemuksia tästä moniammatillisesta yhteistyöstä. Ja ehkä ennen kaikkea se on terveydenhoito- ja sosiaalityölle niin kuin uusi tapa tehdä työtä. Eli me ollaan siellä verkossa ja tavallaan nuoret löytää meidät sieltä, jos heillä on joku asia, mistä he haluaa jutella. Ja me pyritään toimimaan niin kuin ennaltaehkäisevästi ja myös tietenkin matalan kynnyksen palvelu ja ennen kaikkea just nuorten ehdoilla ja niin kuin niissä niin kuin nuorten ympäristöissä, missä nuoret on. Ja niin kuin tavallaan tämän moniammatillisuuden kautta myös se työn näkökulma monipuolistuu. Ja meillä on aina kuitenkin, siis me tehdään nuorten kanssa töitä, vaikka ollaan eri ammattilaisia, mutta meillä on yhteinen tavoite ja yhteinen työtapa. Ja sillä lailla ollaan kyllä koettu tässä, että semmoinen oma ammatti-identiteetti vahvistuu, kun ollaan eri alojen edustajien kanssa tekemisissä tai yhteistyössä. Ja no tuossa on sitten vähän tuosta moniammatillisesta vertaistuesta ja kokemusten jakamisesta, että miten me toimitaan, niin meillä on esimerkiksi tämmöinen asiakashuoltoryhmä, eli missä me kokoonnutaan ja voidaan puhua niistä nuorista, keitä me kohdataan verkossa ja ehkä herää huoli. Me ei tietenkään mitään NS-virallista rekisteriä voida pitää, me ei tiedetä heidän nimiäkään, mutta se on lähinnä tämmöistä niin kuin vähän työnohjauksellista ja semmoista yhteistä pohdintaa, että miten tässä kannattaisi edetä. Ja niin kuin Tiina tuossa just sanoikin, niin paljon tehdään yhteistyötä poliisin kanssa ja se on ollut toimivaa se yhteistyö ja myös niin kuin eri järjestöjen kanssa, jotka toimii siellä verkossa. Eli meillä on tämä nuorille suunnattu verkkotyön foorumi, joka tavallaan kokoaa yhteen meitä toimijoita. Ja siellä ollaan luotu näitä pelisääntöjä, kuten se lastensuojeluohjeistus. Ja tästä voisi vielä mainita, mitä me ollaan tähän laitettu, että myöskin eri kuntien nuorisotoimien kanssa meillä on hyvin hedelmällinen yhteistyö ollut koko tämän ajan, että parhaimmillaan tässä netaritoiminnassa oli mukana 30 kuntaa eri puolilta Suomea, tällä hetkellä vähemmän, mutta se, että se on ollut myöskin semmoinen erittäin antoisa siinäkin mielessä, että jos nuori on ollut jostain muualta kuin tältä suunnalta, niin on voitu sitten konsultoida sen alueen työntekijä, että miten teillä toimii siellä ne systeemit, että miten tästä kannattaa edetä ja mitä kannattaa niin kuin antaa neuvoksi. Että se on myöskin tuonut hirveästi lisää semmoista valtakunnallista tuntemusta siihen nuorten maailmaan, mikä ei joka paikassa ole ollenkaan sama kuin täällä meillä, jossa etäisyydet on pieniä. Tässä sitten vähän tulevaisuuden visiointia tässä verkkotyössä, kun ollaan nyt toimittu 3,5 vuotta, että ja mehän ollaan tähän asti toimittu hankkeina, eli verkkoterkkarithan on terveyskeskuksen hallinnoima hanke ja Vespa sosiaaliviraston, ja me toimitaan yhteistyökumppaneina sitten tämän Verken kanssa, josta tuossa kerrottiin aiemmin, eli ollaan tämmöinen niin kuin varsinainen sillisalaatti. Et tämän tyyppinen työhän ei voi olla loputtomiin hankkeisiin perustuvaa, vaan sen pitäisi olla osa perustyötä, että miten se sinne parhaiten sopisi. Ja sen pitäisi olla näissä kaupungin strategioissa mukana, että se myöskin se johtaminen olisi moniammatillista, ei pelkästään se työ. Että muutenhan se ei kehity riittävällä tavalla eteenpäin. Ja me nähdään vahvasti, että nämä sähköiset palvelut olisi osa tätä ennaltaehkäisevää työtä. Että ne sopisi ihan mille tahansa asiakasryhmälle yhdeksi osaksi sitä palvelua, neuvontaa, ohjausta. Että se sijoittuisi siellä jossain sinne omahoitosivuston ja sähköisen asioinnin väliin, missä sitten jo tunnistetaan se asiakas. Että on paljon asioita, mitä voidaan hoitaa anonyymisti ennen kuin tarvitaan sitä tietoa siitä, että kuka se ihminen on. Ja sitten tietenkin tarvittaisiin myös tämmöistä kaukonäköisyyttä, että
koska sehän ei heti näy, että miten se vaikuttaisi sitten esimerkiksi sinne meidän terveysaseman tai sosiaalitoimen käyntilukuihin, että voitaisiko sillä sitten vähentää niitä semmoisella riittävällä palveluohjauksella. Ja on paljon asioita, mitkä voisi hoitua siellä jo verkon kautta niin, että ei tarvittaisikaan sitä asiakaskäyntiä, että miten niin kuin se voidaan sitten osoittaa. Ja yleensä niin kuin paljon on puhuttu siitä, että miten vaikuttavuutta voidaan mitata, että onko siitä apua oikeasti. Että näiden oikeanlaisten mittareiden kehittäminen, niin se on kyllä sitten yksi iso haaste, miten tällaista työtä voidaan todentaa, että se on tarpeellista. Muutenkin kuin, että me itse ollaan sitä mieltä, että se on tarpeellista. Tässä sitten meidän yhteystiedot, nämä jää tänne nämä diat, että voitte niitä hyödyntää sitten halutessanne.